Daini ottaa vaikea syötön Girillä, Giri menettää. Hien tulee TPS, vaikka tulee alueelle laukoo. Kuitenkin tällä kertaa tämä tilanne. Vasen käsi ylhäällä, taakse Soiniemelle. Soiniemi keskittää Salpa-alueelle tällä kertaa. Pippola uudelleen sitten. Jäähän menee ohitse. Kaksi TPS-pelaaja välittömästi syöksymässä tuon tilanteeseen, mutta tällä kertaa kuitenkin heidän syöksyntä odottaa turhaksi. Soiniemi keskellä Puustyön riski pistää juoksupalloa Soiniemelle. Soiniemi keskelle uudelleen tällä kertaa riskille. Riski takaa, riski maaliastalle ja tällä kertaa kuitenkin TPS:lle. Ja loppujen lopuksi kulmapotkuksi jo tilanne kulmasen yrityksen jälkeen menee. Kolmas kulma jo. Ei aukkoa löydä tuolta keskeltä. No nyt löytyy keskeltä. Puustyön Soiniemi. Soiniemi pelaa, tulee alueelle, tulee läpi koko pakan ja Soiniemi nostaa, mutta Koponen osuu sen verran palloon, että tilanteesta tulee loppujen lopuksi jo kulma, jälleen kerran TPS-kulma, neljäs kulma. Tuolta Salpa-videistä voisi myöskin piristyä, nähtäisin Seppä maali, kun hieno syöttö tulee Söruusille, Söruus. Pistää edelleen Jakonen, häiritsee Sönnus, keskittää Jakonen, joutuu kurkottamaan ja pallo käy ulkopuolella. Kulmapotku jälleen TPS:lle, viides kulma. Pakkanen kääntää Lakkamäelle, Lakkamäki pystyy, Pippola. Sönnus hientää jo maalille päin, kun Pippola on pallo, Ikonen, Lakkamäki laidassa. Ikonen jälleen riski. Nyt on hyvä syötä Pippolalle. Pippola pääsee läpi. Sjöruus ja 1-0. Sjöruus iskee tämän ensimmäisen maalin. 36. peliminuutti käynnissä. 1-0 TPL:lle. Riku Sjöruus maalin tekijänä. Riku Sjöruusille tämän kauden toinen maali. Se oli hieno yhdistelmä ja täysin ansaittuhan tämä tilanne, joka tapauksessa on. Vielä katsellaan tilannetta. Tuomas Pippola siinä hienon. Ja yksi käsi, vasen käsi ylhäällä. Näin tuo kulma lähtee. Ja oho, se on maalissa. Hienoa. Todella onnistunut kulma. 52. peliminuutti. Ja lukemat muuttuvat 1-1. Tuo yllätti kyllä ihan täysin. En huomannut edes, kuka sen teki. Mutta 1-0 kuitenkin. Taululla Joonas Meurahan, se on, häntä kaikki onnittelevat, joten Joonas Meura maalin tekijä. Täysin hyvä tilan laidalla Pöysälle. Sen myös Pöysä hyväksi käyttää. Kääntää keskelle Jakonen. Tainio laukoo ja laukookin hienon. Vau, wow, mikä veto aivan oikeaan ylänurkkaan. 59. peliminuutti. Ja Salpa johtaa. Maximus Tainion loistavalla vedolla. Salpa siirtyy tässä ottelussa 1-2 tilanteeseen, eli 2-1 johtoon. Loistava tilanne. Tässä vie tilanne uudestaan. Olli Jakonen syöttää Tainiolle ja Tainio laukoo aivan oikeaan ylänurkkaan. Menee tuo veto. Hetkinen, Ulmanen on kentällä, ei lähdetty Ulmasen tilalle. Ikonen katkaisee hienosti, kääntää kulmaan Ulmanen laukoo, mutta Koponen torjuu. Sjöruusen antaa, näin lähtee Sjöruus sieltä liikkeelle. Ei onnistu, Puustem laukoo kaukaa ja onnistuu. Tekee tasoituksen 2-2. 65. peliminuutti 2-2. Alpo Puustön laukoo, ottaa siinä matkalla kyllä kimmokkeen ja siitä tuo pallo menee maaliin. Pelkitään kuitenkin Alpo Puustönin maaliksi. Tuossa tulee, mutta tällä kertaa
Olli Jankonen pääsee keskittymään, mutta... Pallo pomppii maalille, pomppii edelleen. Ei onnistu TPS tästäkään tilanteesta maalia saamaan. TPS tulee Ikonen. Näppärästi pienellä tulee pitkällä veto, mutta sen torjuu Koponen. Ja TPS:n kolmas kulma kaiken kaikkiaan 8 tässä ottelussa. Agiri eteen, Agiri kääntää laitaan. Pöysän keskitys menee pitkälle. Ikonen katkaisee. Ikonen onnekkaasti, mutta Kepotelle pallo tulee ja Kepot laukoo, mutta metrin verran runsas metri ohitse. Tainio antamaan. Jälleen tavoitellaan sieltä Meuran päätä. Uusi tilanne tulee ylärimaan. Ja siellä se on Joonas Meura maalin tekijänä. Toinen maali tällä kaudella tässä ottelussa Meuralle. Jälleen tulee Meura maalin tekijänä 88. peliminuutti. Ja Salpa siirtyy 3-2 johtoon. Maximus Tainion kulmapotkusta. Tulee tuo tilanne ja Salpa johtaa. Ja näin päättyy tämä ottelu ja Salpa 2-3 voittoa. Menee loppujen lopuksi tilanne. Se tarkoittaa sitä, että